Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa arvostelussa Netflix-elokuva Tseikeli. Mä en tiennyt tästä leffasta ennakkoon mitään muuta kuin sen, että sitä tähdittää George Clooney ja Adam Sandler, ja se riitti itselleni. Mä pidän todella paljon Clooneyn Sandlerin leffoista ja oli tosi kiinnostavaa nähdä heitä yhdessä ja katsoa tää leffa. Mutta millainen tää leffa olikaan? Millaiset fiilikset siitä jäi? Tai mitä kaikkea siitä leffasta paljastuikaan? Niin, näihin lähdetään näihin paneudutaan arvostelussa. Mutta ensin täytyy mainita, että hei, jos katsot YouTuben puolella, niin pistä peukkuun, jos tykkäät tästä, pistä kanavatilaukseen, muistutuskellosta päälle näitä aina, koska tulee uutta sisältöä. Leffahullu-kanavan jäseneksi voi liittyä, jäsenet näkee ennakkoon videoita, tämänkin on varmaan nähnyt jo aikaisemmin. Sen lisäksi jäsenet saa nimensä aina johonkin videoon ja totta kai myös auttaa tukemaan kanavaa. Jos haluat ostaa kulttileffoja, niin kulttileffakaupasta voi käydä ostamassa itselleen leffoja. Siellä käyttää koodia Leffahullu, saa 10% alennusta. Siellä on kaikenlaista kulttikamaa. Meikäläinenkin käsittelee joitain aina kanavallaan kulttikamaa osiossa, joten kannattaa käydä vilkuilemassa niitä, niin näkee, mitä mieltä meikäläinen joistain kulttileffoista on. No niin, sitten arvostelun parin, eli Tseikeli. Elokuva kertoo siis Tseikeli-nimisestä isosta Hollywood-tähdestä, joka alkaa kokea jonkinlaista eksistentiaalista kriisiä. Onko hän vaarantanut parhaan kaverinsa uran? Onko hän huono vanhempi? Aivan varmasti. Laiminlyökö hän ystäviä? Onko hänellä edes ystäviä? Vai onko se tähteys ja se kaikki kaikessa? Kun Jay päättää pitää pienen tauon näyttelemisestä ja lähteä yllättämään tyttärensä, kun hän lähti kavereidensa kanssa Eurooppaan lomalle. Matkalla Jay sitten muistelee uransa ja samalla elämänsä eri vaiheita. Me nähdäänkin tässä leffassa sellaisia ihania siirtymiä Jayn muistoihin. Ne on tehty ihanasti siirtymällä lavasteesta toiseen, kadottamalla ne edelliset lavasteet kauas taakse, kunnes taas niihin palataan. Ja tällä matkalla Jaylla on mukanaan hänen uskollinen manageri Ron, joka uskoo olevansa Jayn ystävä, vaikka tekeekin töitä tälle. Ja sitten samalla taas Ron ei näe tätä omaa perhettään. Hän ryntää aina auttamaan Jaytä. Se aiheuttaa harmia niin Ronissa kuin hänen perheessään. Ja Ron taas ehkä raataa vaan liikaa tämän Tseikeli-brändin eteen. Mä en siis ennakkoon tiennyt tästä leffasta oikeastaan mitään muuta kuin sen, että tässä näyttelee George Clooney ja Adam Sandler. Mä en tiennyt, mistä leffa kertoo, mä en tiennyt mitä genreä, ketä on ohjaaja tai yhtään mitään. Ja se oli tosi virkistävää. Mutta ai että siis, tässä leffassa on yksi mun lempiasioita, eli Hollywood. Ja leffan tekemisestä. Se on isossa osassa tässä. Ja kaikki se tähteys, koko se show business, niin hyvässä kuin huonossa, ne on tuotu tosi hienosti ja mahtavasti tässä esille. Ja niitä muistelutakamakohtauksia, missä nähdään elokuvan tekemistä, niin ai että se toimii myös tosi hyvin. Jotenkin tämä leffa myös muistuttaa eräällä tavalla mua Saiturin leffasta tai tarinasta. Tämä Tseikeli muistelee menneitä ja yrittää ottaa niistä oppia, vaikkei ehkä täysin siinä onnistukaan. Tässä on myös sama semmoista ihanaa coming of an age leffaa. Matkataan ympäri Eurooppaa, semmoista road trip fiilistä, yritetään löytää itsensä. Tässä elokuvassa on eräänlaista buddy comedy fiilistä tuntua. Paikoin jopa tulee naureskeltua jollekin hölmölle jutuille, mutta osittain myös samalla vakavalle jutulle. Tässä on Adam Sandler, joo, mutta hän on vakavassa roolissa, ei hänen tyypillisissä komedia-rooleissaan.
George Clooney on ihan hitomoisessa vedossa taas kerran. Siis hän onnistuu vetämään roolin todella hyvin tänä suurena Hollywood-näyttelijätähtenä Jay Kellynä, joka kuitenkaan ei osaa täysin nauttia tästä tähteydestä, vaan alkaa vanhoilla päivillä sitten vähän kaipaamaan jonkunlaista kosketusta ihmisiin ja tyttäreihinsä, joissa hän on vuosien saatossa vieraantunut. Ja kuten mä oon aikaisemminkin sanonut varmaan podcastissa, niin hito George Clooney vaan se on niin kuin hyvä viini. Se vaan vanhenee, niin kuin paranee vanhetessaan. Siis hito mikä näyttelijä ja karisma ja valovoima. Siis oikein kunnon Hollywood-tähti. On myös tosi mukava nähdä Adam Sandleria taas vakavammassa roolissa. Vaikka ei tämä ehkä pärjää hänen niiden parhaille draamarooleille, mutta silti hiton hyvä roolisuoritus. Sandler siis näyttelee tätä Jane Kellyn manageria Aronia. Siis ei voi taas ihmetellä, miten loistava draamanäyttelijä Adam Sandler on. Kun hänestä puhutaan aina, niin puhutaan vaan hänen komedioista. Osa tykkää, osa ei. Jotkut sietää ehkä. Mutta varsinkin ne Sandlerin Netflix-ajan komediat, ne on suurimmaksi osaksi melko luokatonta kuraa. Tai ehkä parhaimmillaan ihan ok keskinkertaista kamaa. Mutta samalla hän tekee niinku loistavia draamarooleja. Uncut Gems, Hustle ja nyt tää Jay Kelly. Siis ihan uskomattoman loistavia draamarooleja. Ja itse asiassa sekä Sandler että Clooney sai molemmat Golden Globe-ehdokkuudet näistä rooleista. Puhutaan pikkusen muista näyttelijöistä. Tässä nähdään muun muassa Tim Broadbent, joka vetää hyvän sivuroolin. Billy Crudup, Laura Dern, Stacy Keach, Patrick Wilson ja Isla Fisher pienemmissä rooleissa. Stacy Keach näyttelee Clooneyn hahmon Jay Kellyn isää. Laura Dern on taas töissä Jay Kellyllä. Ja Billy Crudup on hänen entinen ystävänsä. Ja sitten taas Tim Broadbent tämmöinen entinen kollega, mentori, jos näin voi sanoa, Jay Kellyn uran varrelta. Tässä elokuvassa on todella hyvä lavastus ja puvustus. Ne on ihan siis vimpan päälle tehtyjä. Niissä saa kunnolla semmoista iso Hollywood-fiilistä. Tai matkustetaan ulkomaille, niin tulee vähän semmoisen ison blockbuster-leffan tuntua ja fiilistä, mutta samalla semmoista ihanaan rauhallista menoa myöskin. Tämän elokuvan on ohjannut ja kirjoittanut Noah Baumbach, joka ohjasi muutaman vuoden takaisen Marriage Storyn, joka oli varsin hyvä leffa. Sen lisäksi Baumbach on kirjoittanut lukuisia elokuvia. Hänen tunnetuimpiin kirjoituksia kuuluu Marriage Storyn lisäksi muun muassa Barbie-leffan käsikirjoitusta, Fantastic Mr. Foxy, Steve Zissou Vedenalainen maailma ja 3. Madagaskar-leffa myöskin. Ja mun mielestä Baumbach on onnistunut tekemään todella hyvän leffan. Siis mä tykkäsin tästä oikeasti todella paljon. Tämä on hieno tutkimus omaan itseensä ja itseensä löytämistä, mikä elämässä on tärkeintä. Onko se työ, maine, kunnia, perhe vai mitä. Ja samalla se, että kun sä oot koko elämässä elänyt tietyllä tavalla, niin ootko sä elänyt sen oikein vai olisiko sun pitänyt tehdä jotain muita valintoja ja ratkaisuja. Tämä elokuvan ihastuttava ja haikea tutkimusmatka omaan minuuteen ja just tämän Jay Kellyn elämään. Vaikka hän on kuuluisa Hollywood-näyttelijä ja näyttelijöiden elämää niin kuin aina ihannoidaan ja näin, niin tämä leffa myös ottaa tavallaan myös kantaa siihen ja toimii mun mielestä tosi hyvin. Ja Jay Kellystä voi löytää paljon asioita myös omasta elämästä. Usein voi tulla mietittyä jotain ratkaisuja elämän varrelta. Ootko tehnyt oikeita ratkaisuja? Olisiko tässä ja tässä kohtaa pitänyt tehdä toisin? Tai voisiko sitten jotain, mikä olisi muuttanut eri tavalla? Vai katkeroituuko kaikki vaan lopulta johonkin. Mun mielestä tosi hyvin ja mielenkiintoisesti tutkittu tätä asiaa. Tässä on paljon ajatuksia herättäviä asioita monellakin eri tavalla. Tässä on tosi hyvä se tarina ja ne roolisuoritukset. Ja siis se, että
George Clooney ja Sandler sai Golden Globe-ehdokkuudet, niin mä en yhtä ihmettele, vaikka että Oscar-ehdokkuuksiakin tulisi. Molemmat vetää tosi hyvin ja mä kyllä antaisin molemmille itse asiassa Oscar-pystit näistä rooleista. Tosi hyvin vedetty kyllä ja Oscaria tähän he ehkä tarvitsee myöskin. Arvosanaksi mä antaisin täällä varmaan sen 9/10, eli mä oikeasti tykkäsin tästä tosi paljon. Tää löytyy siis Netflixistä. Eli mä tykkään tosi paljon ja mä suosittelen, kannattaa käydä katsomassa. Lait kommenttiin, onko sä nähnyt tämän leffan, mitä mieltä sä olit, tykkäät, et, miksi et, mitä mieltä sä olit Clooneyn roolisuorituksesta, Sandlerin roolisuorituksesta, mikä on sun mielestä paras George Clooney leffa tai roolisuoritus, entä mitä mieltä sä oot Adam Sandlerista näyttelijänä, tykkääksä hänen komedialeffoista, draamaleffoista, hänen roolisuorituksistaan, tai mitä mieltä sä oot hänestä näyttelijänä, laita kommenttiin. Ja pistä Leffahullu somekanavat haltuun ja ei muuta. Ensi kertaa. Moro.